Drop us in the Mako. You need at least 100 meters of open terrain to pull off a drop like that. The most I can find near Saren is 20. 20 meters? No way we can make a drop in there. We have to try. Find another landing zone! There is no other landing zone! The descent angle's too steep. It's our only option. It's not an option, it's a suicide run. We don't... I can do it. Message coming in. Patching it through. Normandy, this is Alliance Command. We're detecting your presence in the Attican Beta Cluster. One of our surveillance drones was gathering intel on Geth activities in the region when it was spotted and shot down. You need to go groundside and recover the drone's data module before the Geth find it. Tää planeetta. No, tässä on niinku tehtävässä niinku yksi ihan äärimmäisen niinku hölmö viides. Plus sitten toiseksi tässä on myöskin niinku tämmösi yksi paikka mitä halutaan käydä katsomassa. Thank you.
vaan haluan nähdä, että onko tähän tehty yhtään mitään lisää vai onko tämä tekstipohjelma. Eli artefakti. Okei, tässä on aika... Joo, tässä on tekstillä vaan toteutettu tää. Yllättävän pitkä siis teksti. Eli proteaanit on myöskin niinku muokannut kautta tarkkailun niinku ihmisten kehitystä. Nykyään tää olisi todennäköisesti, että tästä tehdään joku hieno katsiini, mutta tähän jotain niinku... Näillä ei ole resursseja ihan sellaiseen. This is the surveillance drone. But where's the data module? Avaruusapinat. This will not be easy. Joo. Kartalla löytyy apinasiirtokuntia ja ne täytyisi käydä kaikki apinat tarkistamassa siellä, että onko niitä datapuntia tästä kohdasta. Minä tuon mielikuvitusta ainakaan puuttunut. Pitäisi hyvin pienellä määrällä siirtoa ja muuta tällaista. Thank you.
vielä niitä. Rasittavuudessa on aivan huipputehtävä. Tietysti myöskin ampua. Onko se pyjärkit? Mä oon oikeassa elämässä parempi ajamaan autoa. Siitä, että mitä Mass Effect todellisuudessa on. Noin. Siinä kuva. Me ja apinat. Ja tässä on tietysti kaivos. Hyvin syvä kaivos, missä on tietysti todennäköisesti myöskin apinoita, koska kaikki pitää tarkistaa. Hyvä ase sinne.
Okei, eli tästä ei ilmeisesti tule ilmoitusta, kun se löydetään. Tuossa ei äsken tullut tekstiä, että tällä apinalla ei ole modulia. Tämä on ilmeisesti niin tyhmästi tehty, että se ilmoittaa vasta, kun se ulos tästä luolastosta, että on. He dropped the data module! Okei, tuli se. It is a miracle. The data module is still intact. Your pilot should be able to relay this info to your superiors. Paragonia tuli, koska mä en ampunut mitään. Vaikka tekikin mieltä. Se on ihan positiivista, kun näitä on korjattu. Miks sitä lukee, että hei? Tämä on isoja ketjejä. Apinointia hoidettu ihan tarpeeksi. Onkohan tässä vielä tämmösiä tehtäviä, mitä pitäisi tehdä. Nyt Blakelle voisi tämän periaatteessa tehdä. Siitä kuitenkin tulee niin kuin seuraavassa osassa palaute.
tää on... Ensin pitää etsiä joka paikat. Joka paikasta mä en välttämättä ole näitä saavutuksia halua tällä kertaa etsiä. Intruders, kill the hostage! Tosi alussa on peliä, mutta ei kannata lähteä, koska... No niin, mitäs ihmiset sanoo? Sählätäänkö tämä vai... See how it is? You write letters and everyone ignores you. Force is the only thing people appreciate. So how about if I kill Chairman Burns and finish this charade? Please! I was trying to help you people! Let's not do anything we're all gonna regret! Why not? What have we got to lose? Since the chairman here decided that we didn't get reparations, we've got nothing left to live for! But I've changed my mind! Seeing you all, it's clear that you all deserve... You had your chance. Some L2s are nearly crippled from side effects of the implants, but you voted against reparations. If you die fighting, you'll get a lot of biotics killed as well. What do you mean? You've just made all L2 biotics look like terrorists. Think of what will happen to them. But people need to hear about what the government has done and what it has failed to do. People have already heard.
You don't have to kill me to make your point. Plus sitten täällä on jo ollut aika monta tyyppiä. I don't want to die. Maybe something will happen this time. We surrender. Thank you, Commander. I thought I was dead when they took me. I'll see to it that the reparations discussion is reopened. I didn't know they were so desperate. Then you weren't doing your job. A Fifth Fleet cruiser will pick you and the prisoners up. No, tämmönen tehtävä. Tää olisi ollut ainoastaan vaikea siinä vaiheessa, jos aloittaa peliä ja ei ole hirveästi taitoja eikä hirveän hyviä seuralaisia. Ja toi biottinen niin kuin suojaus tuossa noin niin kuin panssarissa niin ottaa kovasti. Musta tulikin mieleen, että ehkä mä pistän kuitenkin vähän erilaisen tuohon. No okei. Tää olisi 20 pistettä enemmän suojia, mutta tää biottinen suojaus on ihan hyvä, joten ehkä Liara saa pitää tuon. Message coming in. Patching it through. Thank you for dealing with the hostage situation, Commander. Chairman Burns was quite impressed by the way you resolved the situation peacefully. Your assistance above and beyond the formal duties has been noted, Commander. Fifth Fleet out. Thank you.
päästiin kiinni. Easy, easy. Tarkoita sitä, että niinku grafiikat on paremmat tai toimii parhaiten.
vielä vähän mukaan. Virheellinen teksti tuossa äsken, että yksi jäljellä, siis kaksi jäljellä. Eiku niitä oli vaan kaksi, joo. On systeemi Gemini-signossa. Ja sitten tapaamme Blakeen. Tää onkin itse asiassa mielenkiintoista, vaikka tää on tuolla suhtelailla. Tää pääsis kiireiseltä puolelta. Tää jälkituulun oli ehkä vähän pieniä.
kohteena, mutta jäätyy tosi nopeasti. Tuolta nämä pelin, koska nää saattaa olla jopa jonkinlaista vastarintaa. I smell it! Kysymys on se, että Helena Blake on selkeästi rikollissyndikaatin jäsen. Pitäisikö hän uhkailla sen lopettamaan vai sillä niin, että joo, jatka vaan tätä touhua. Peli alkais ollakin loppukappaletta lukuun ottamatta taputeltu kasaan. Varmaan jatkan tota noin niin kuin Mass Effect 2 sitten tämän jälkeen, että on jo ajatuksia, että miten niin kuin tulisi pelattua niin myöhempiä osia. Ja onhan tähän ihan kiva palata tälleen näin. Ajan päästä. Horsehead, Nebula ja Fortuna. Thank you.
saan tätä. Noin meillä tuota pelissä. Siis toisin kuin tosielämässä, siinä ei saa ampua tuota rikollista, jos se karkuu sille. Tässä näin niinku modatussa SWAT 4 alkaa olla niinku kaasunaamareita porukalla, että ja se ei ole sit sillä niinku se ei ole 100% tehokas se kaasu. Pistänyt useamman tota noin sitten kolonian sotilasvaltion. Kierrätyskierrätkin on samanlaisia, eikä ole sitten sojassa, saa olla erilaista kulttuuria, joka saa olla tietty elämän tehtävä. Siksi sitten sanotaan hierarkia. Painonamiskat kää pitkin pääsee tänne sisään. Hello again, Commander Shepard. I owe you a debt of gratitude. With my former partners dead, this syndicate is now mine. No niin, katsojilla idea, could not have done it without you. Tän kanssa toimittais. Pistetäänkö kylmäksi vai puhutaanko se lopettamaan syndikaatti vai ollaanko sillä, että hyvä meininki. Mä voisin sanoa, että tuo olisi vähän niin kuin... I killed them because they deserved it. Now I'm placing you under arrest. Surely you don't think that necessary. Under my leadership, this organization will restrict itself to gambling and smuggling illegal technologies. These crimes are hardly worth your time. If you press the issue, my assistants are very well equipped to deal with you. Mä voisin käskeittää vaan niin hajottamaan porukkaan. Tuosta saisi pikkasen Renegade-pisteitä, mikä on meidän pelin kannalta hyvä juttu. Ja sitten niin I'm giving you one chance to live through this. Shut this gang down. Pelissä.
I cannot believe you place such a high priority on stopping such petty, victimless crimes. If I disband the gang, I walk away freely. I have not come so far to be arrested. I would die before going to prison. I would most certainly kill before going to prison. Now, do we have a deal? You're free to go. I don't ever want to see this gang again. If I do... You won't. I'm not so foolish as to break my word to a Spectre. Now, if you'll excuse me, my men become nervous in the presence of law enforcement agents. Goodbye, Shepard. Hyvin tuli Renegadeia. Tää on vähän ehkä hassu, että saat niinku Renegadeia, niin huolimatta siitä. Okei, täällä on puhelu tuolla. Oli nää Kroganikin täällä näin. No, sitä varmaan ei haittaa, jos mä ryömään täältä kaikki tavarat mukaani. Salariaani tarkkaan. Kaksi kappaletta. Ois nää varmaan pistänyt vähän hanttiin silleen niinku... Joo, osa tilanteista voi hoitaa puhumalla osata sen pelimasinoita oli. Enemmän ne uhkapeleihin on keskittyneitä näin mä sitten. Näköjään Galaksissa on aika paljon väkivaltarikollisia. Siis tätä peliä on uskominen. Nää on lyhyitä nykyään nää lataustauot, että tietysti asiat niinku SSD-levy ottaa asiaa. Katsotaas nyt, Asari Writings. Mä oon vasta puolet haettu. Mulla kestäis aika paljon aikaa tän suhteessa, aika paljon aikaa se, että et siinä on Asari Writingit. Ja meillä on niinku välttämättä hakemassa sitä, joten niinku voitais olla menossa niinku sit seuraavaksi ihan tonne. Shepard, may I speak with you? I was just thinking about you. I have been thinking about you too, and what we are about to face. I do not know what is going to happen on Ilos. I hope we will stop Saren, of course, but part of me fears we are already too late. There is something I must tell you, in case we fail. We're not going to fail, I promise. Please, I am not looking for comfort. Saren might already have the conduit. It is time to be completely honest with each other. I would have come to you sooner, but I was afraid. A union with another species can be a life-altering event. I do not usually...
have never done this before, Shepard. Wait. Are you saying this would be your first time? I am only 106. Barely an adult by Asari standards. And I spend most of my time absorbed in my research. I never really thought about it. Not until I met you. I want to do this, Shepard. And this may be our last chance. I want this, Liara. I do. But are you sure you're ready? I have never been more sure of anything in my life. Will you join with me, Shepard? Let our bodies and minds unite. Poor kid. Yeah. I thought you'd never ask. Sitten tää on niinku dialogi 50% söpö ja 50% niin noloa. Mut siis onneksi kirjoitustuksen taso on parantunut vaan näistä ajoista. Jaha, tässä on enemmän valoa tässä kohtauksessa. By the goddess. That was incredible, Shepard. You were incredible. 5 minutes ETA to the Mew Relay. I had better go. Duty calls. You would not want to keep Joker waiting. Shepard, whatever happens on Ilos, I just wanted to say thank you for everything. Aikaan puhuttiin siitä, että seksuaalisuus videopeleissä on niinku teini-ikäisen tasolla, että se niinku täytyy niinku maturoitua vuosien varrella. Nykyään alkoi olla, Dragon Age 3 alkoi olla sillä, että siinä oli ihan siinä oli erilaisia suhteita, paljon erilaisia suhteita. Ihan laidasta laidasta. Ei ollut vain mitä, 3 vaihtoehtoa. Commander, we've got company. Have the sensors picked us up yet? Stealth systems are engaged. Unless we get close enough for a visual, they won't have any idea we're here. Picking up some strange readings from the planet's surface. Take us down, Joker. Lock in on the coordinates. Negative on that, Commander. The nearest landing zone's 2 clicks away. We'll never make it in time on foot. Get us something closer. There is nowhere closer. I've looked! Drop us in the Mako. You need at least 100 meters of open terrain to pull off a drop like that. The most I can find near Saren is 20. 20 meters? No way we can make a drop in there. We have to try. Find another landing zone! There is no other landing zone! The descent angle's too steep. It's our only option. It's not an option, it's a suicide run. We don't... I can do it. Joker? I can do it. Gear up and head down to the Mako. Joker, drop us right on top of that bastard. Toi ei ole sen suurempi kuin SpaceX on niin kuin... SpaceX on toi noin toi laskeutumisalusta, mihin ne tulee raketilla. Ilmeisesti stealth-systeemi efekti. Liara on tämän takia mukana. Tää peli alkaa olla. You two, keep moving inside. We have to get inside this bunker before Saren finds the conduit. There is no way we're getting past that door with brute force. Saren found some way to open it. There must be some kind of security override somewhere in this complex. We will have to find some way to get it up and running again. Okay.
Oho. Siistii. Tääkään ei oo enää niin synkkä ja tumma kuin aikaisemmin. Kerrotaan vähän, että tää on jonkunlaari kaupunki. Tasoihin nää ei ole hirveästi koskenut tässä Legendary Editionissa. Ei ole siis tullut muokkauksia, että... ampua, kun katselin ympärilleen kuin turisti. Paikan entiset asukkaat. En ole vaan tykännyt tehdä itsestään patsaita.
Francisista piti löytää jotain. Vahva liike. Ihan täyttä ruudun päivitystä tässä on jostain syystä. Tänne jotain laatikkoja. Thank you.
place still has power. It must be running off its own generator. This must be the command center for the entire complex. Saren's troops must have sealed the doors from here after he went inside. We will have to figure out how to disengage the security lockdown if we ever want to get inside that bunker. Saren already has a head start. We have to go find him before he reaches the conduit. Unless he's already found it. Then we're just walking into a trap. That is a chance we will have to take. Hold on. Something's happening. Too late. Unable to... Invading fleets. No escape. Sounds like some kind of message, but I don't recognize the language. It is probably in Prothean. This recording must be 50,000 years old. No wonder we cannot understand it. The message is all broken up, but I recognize some of the words. It's a warning against the Reaper invasion. Of course. Between the beacons and the cipher, an understanding of the Prothean language would have been transferred into your mind. Not safe. Seek refuge. Inside the archives. What's it saying? Can you make out anything useful? Fought Reapers. The Citadel. Overwhelmed. Only hope. Act of desperation. The conduit. All is lost. It said something about the conduit, but it's too degraded to help. Niin se on niin mielenkiintoista. Tässä vaiheessa peliä me ei tiedä, että... Cannot be stopped!